Siis mä ymmärrän ihan tosi hyvin ihmisiä, joille hiihto on rankkaa, ja etenkin vapaan hiihto on rankkaa. Mulle itselle se on ollut valitettavan rankkaa nyt niin kuin viime talvena ja tässä alkutalvesta. Ja jos sieltä puuttuu se löysää syklissä välistä, eli sä puristat koko ajan jalalla ja käsillä, etkä sä rennosti liuu, nimenomaan rennosti, koska jos sä liuut puristaen, se lihas työskentelee. Mutta jos siellä on pieni löysä sykli, ihan murtomilliosa sekunnin löysä syklin välissä, se hiihto on 1000 kertaa nautinnollisempaa. Ja täällä mä oon nyt Toni on kuvannut mua pieniä pätkiä, mä oon aina kattonut mitä pitää korjata. Täällä mä oon tehnyt tasatyöntöä, sauvoittohiihtoa, muukreenia, vähän niinku väärään kohtaan. Kun sitä tehdään loivaa alamäkeä, niin mä oon tehnyt sitä vähän loivaa ylämäkeä. Ja niinku esim. Mä oon saanut korkeammalle lantiolle sitä mun hiihtoa. Se on ollut niinku liian istuva asento ja mikä tekee sen, että se puristaa koko ajan.